Moro kaikille. Se on Nuija täällä ja ihan ensiksi niin kiitos kaikista näistä kuuntelukerroista, mitä on tullut meidän uusille biiseille. Nyt myös tälleen jouluaikaan niin on tullut todella paljon niin fanipostia. Niin satoja, ellei tuhansia fanikirjeitä on tullut meille. Mutta nyt ajatteltiin niin teidän vuoksi tässä videolla niin avata yksi tämmöinen paketti. Niin. Katsotaan mitä tää on oikein syönyt. Tällainen joulukortti näyttää olevan tässä. Joulupukki, aika kiva. Söötti. Hieno kortti. Hei nuijat! Toivottavasti tämä kirje tulee teille perille, sillä olen teidän ykkösfaninne. Okei. Kyllä mahtavaa. Hei. Respekti oikeasti. Tykkään kuunnella ja katsoa teitä, kun olen yksin. Toivottavasti lahjani tuo teille paljon iloa. Rakkaudella Esa Savijärveltä. Okay. Kiitos Esa. Kiitos Esa. Paljon rakkautta Savijärvel. Ja terkku sinne. Joo. Mikä tässä oikein haisee? Esa on meille antanut vähän erikoinen paketti, mutta on niinku